Welcome to With Miska podcast. This is a new episode. Today's guest is Eero Heinonen from band The Rasmus. And unfortunately, this episode will be in Finnish. So I guess I'm going to switch to Finnish now. But some of the podcasts are going to be in English, so no worries. Jaa, eli nyt mennään, so Finnish now. Eli terve, täällä siis on nyt tämmöinen koronavirus eristys, mutta minä olen kyllä käynyt tuolla lenkillä kävelemässä, siis tuolla vuorilla Runyon Canyonissa, koska siihen jopa rohkaista. Sanotaan, että jos on losilainen tai jos täällä Los Angelesissa on, niin on sallittua myös liikkua ulkona ja niin kuin exercise-hommaa, eli liikuntaa saa tehdä, niin ei tämä nyt hirveästi ole mun arkeen silleen vaikuttanut, koska nyt on ollut kuitenkin kaikenlaista tietokonehommaa ja tämmöistä myöskin. Koe-esiintymisiä ei ole ollut niin paljon. Tai itse asiassa määrällisesti on ollut ihan hyvin, siis vähän yli yksi per viikko, mutta ne on ollut tommosia pienempiä projekteja, koska nyt on kaikki isommat projektit, niin ne no TV-sarjat ja sellaiset ei nyt oikein kuvaa täällä Amerikassa. Niin, kaikki on niinku ihan ok. Mä jotenkin ajattelen silleen positiivisesti, niin mulla ei ole semmoinen, katsotaan nyt miten käy. Tuossa turha tässä on ehkä spekuloida, jos ei ole niinku terveysalan ammattilainen. Mutta Eero Heinonen oli siis mun luona yhden yön täällä. Ja Eero kuvaili semmoista omaa dokkarityylistä juttua. Ja tuli semmoinen ajatus häneltä, että voitaisiin tietyistä asioista puhua. Tehdä tommoinen tunnin mittainen haastattelu, mikä sopi mulle siis aivan todella hyvin. Niin sitten me kuule nauhoitettiin se ulkona nauhoitettu, niin siinä on vähän hurinaa ja Eero sen myös kuvaa sitten omia juttuja varten. Niin se ei ole semmoinen niinku tyypillinen, mitä nämä mun podcasti jutut on ollut, vaan siinä puhutaan tuosta Eeron meditaatiohommista ja sitten Eero kyselee multa joitain kysymyksiä ja Rasmuksesta tietysti puhutaan ja vaikka, no kaikenlaista. Mutta siinä on vähän semmoinen erilainen semmoinen haastattelu, tyylinen meininki. Mutta tässä siis uusi jakso. Eero Heinonen, joka oli myös pääkuvaajana minun Vihanpidot kauhuelokuvassa, joka oli Suomessa nyt vähän aikaa ensi illassa. Niin vähän aikaa sitten ensi illassa ja Elisa Viihteeseen tulee nyt joskus varmaan kesällä. Pahoittelut tosiaan vielä äänenlaadusta tässä podcastissa. Se on otettu ulkona vähän eri välineillä, mutta kyllä siitä kuuluu kuitenkin. Tehdään seuraava sitten mikrofoneilla, ei mikrofoneilla kuin studiossa. Niin Eeron kanssa keskustelua Hollywoodissa koronaviruksen eristyshommien ihan alkumeiningeistä. Siitäpä. Hulkuri ja joutsen. Sitä en ole nähnyt varmaan kuin joskus lapsena sitä elokuvaa. Helismaa siellä sanaili puolivuotella. Syökää juokan aikaa vuosi aikaa. Niin, eli nyt ollaan Niin. Kerro siitä, miltä tämä niinku tuntuu tämä säätila. Ja tää siis niinku, nythän on niinku monella lailla erikoinen hetki, kun on siis korona liikkeellä. Ja eilen illalla, me ollaan nyt ihan Hollywoodin keskellä Los Angelesissa ja eilen illalla ilmoitettiin, että kaikki ravintolat ja kaikki sulkeutuu, että pelkästään take-outtia saa ottaa. Niin täällä on vähän tämmönen erikoinen tunnelma. Ensinnäkin täällä on pilvistä, sitten täällä on kylmää, kun sehän täällä paistaa aurinko. Ja nyt on vielä tälleen erityisen hiljasta. Niin tunnelma on vähän sellainen elokuvallinen, mutta sanoisin, että olisiko jopa vähän pahaenteinen. Odottava ainakin. Joo, mä itse kanssa niinku tajusin sen, että tämmönen kylmyys ei niinku, se jotenkin tuntuu vieraalta tässä kaupungissa. Ja sitten kun ei ole nyt turisteja ihan niin paljon kuin tavallisesti voisi olla. Ja sä oot nyt päivän tässä käymässä. Mistä sä tulit? Meksikosta, jossa me Meksikossa soitettiin siis semmonen festivaalikeikka. Siellä viruksen uhallakin niin kuin järjestivät festivaalin, johon tuli niin kuin varmaan
mitä ehkä 20, 30, 40 000 ihmistä ihan Mexico Cityn keskustassa ja tota Guns N' Roses pääesiintyjänä. Oho, mutta, en mä tiennyt. Joo, mutta, niin. Mutta siellä Rasmuksen kanssa siis soitettiin ja se oli semmoinen, se oli meidän ensimmäinen festivaali esiintyminen Meksikossa ikinä. Teetkö paljon sitten noin isoja keikkoja, jos siellä oli 10 000 ihmisiä? No, noin festivaalit on aika monesti semmoisia, että siellä voi olla niinku vaikka 10 000 tai 15 000 ihmistä. Tai sitten jollain pienemmällä voi olla niinku vaikka 5 tai 3 000 ihmistä. Mutta se on silti ihan hauskaa, vaikka se, niinku, tai mun mielestä se yleisön määrä ei vaikuta siihen, että kuinka hyvä se keikan fiilis voi potentiaalisesti niinku olla. Niin. Onko sulla muuten, tai siis niinku, jos tekee koomikkona, niin onko sillä niinku väliä, että paljon siellä on ihmisiä yleisössä? Tai onko 20 Joo. sama kuin 50 tai 100? 150. Kun mä oon tottunut tekemään 10 ihmisestä muutamaan sataan, ja sitten jos mä teen jotain stand-upia tai sellaista, mikä mulla on se tyyli aika vuorovaikutteinen, että mä juttelen yleisön kanssa, niin se tarvitsee semmoisen pienen tilan. Ja mä, sit mä oon tehnyt jossain Apollossa ja joissain isommissa paikoissa, siis Suomessa ihan muutaman keikan, niin mun pitäisi ehkä opetella se isojen paikkojen tyyli, koska se mun nopea vuorovaikutteinen tyyli ei toimi niin isoissa paikoissa. Mm. Niin en mä ole sitä päässyt. Niin. Jotain muutoksia pitäisi tehdä, kun ne on ollut vähän ongelmallisia ne isot, isojen paikkojen stand-up-keikat just mulle. Joo. Joillekin se toimii, millä on semmoinen vähän selkeämpi tyyli. Joo. Mutta mä mietin, että paljon teillä on siis yleensä keskimäärin, miten iso se yleensä koko on Rasmuksella? No varmaan jotain niin kuin 1000 tai 1500 ihmisen luokkaa. Sitten, tai siis, että meillähän on noita keikkoja esimerkiksi Venäjällä, jossa on vähän isommassa Venäjän kaupungissa, vaikka Pietarissa tai Moskovassa, niin voi helposti olla 3-4000 ihmistä. Mm. Mutta se on tavallaan meille niin kuin semmoinen harvinainen keikka, sitten, kun niitä saattaa olla niin kuin kerran vuodessa vaan tai, niin. tai kerran kahdessa vuodessa. Onko se se vuorovaikutustunne yleisön kanssa, niin miten kuvailisit sitä eroa, että jos siellä on 10 000 tai vähemmän, niin kun soitetaan teidän musa? No mulla oli niin kuin tuossa, siis kun oltiin eilen keikalla siellä Meksikossa, eikö toisessa päivänä, niin se mulla tuli niin kuin jotenkin semmoinen tosi intiimi olo siinä. Tämä niin kuin vähän se koko tilanne niin kuin vei mut semmoiseen niin kuin tunteellisesti niin kuin herkkään tilaan, kun siinä oli se riski, että se koko homma peruuntuu ja sitten tavallaan niin kuin kaikki ihmiset joutuu, niin kuin täälläkin on nyt hirveän monet paikat on niin kuin säpessä ja ihmiset vaan niin kuin linnoittautuu kotiin ja ostaa vessapaperia ja mikä se toinen pastaa. Niin. niin, että tavallaan riskinä oli niin kuin menettää se koko niin kuin yhteinen kiva juttu. Mm. Niin mulla tuli semmoinen niin kuin vähän kuin tunneaalto siinä, että mä niin kuin rupesin itkeä kesken biisiä, kun porukka niin kuin lauloi niin, niin kuin jotenkin mikä biisi? Tunteella messissä. In the Shadows, joka oli siis ihan niin kuin setin alussa. Niin. Setin toka biisi. Että ihan niin kuin keikan alussa. Eikö se ole jopa niin kuin isoimpia hittejä teillä? Onko se isoja? No on se joo meidän isoin hitti. Kyllä joo, niin. Jos sillä tavalla katsotaan. Ja se on niin kuin meille aiheuttanut sen, että me ollaan tavallaan saatu semmoinen kansainvälistyminen niin kuin aikaan. Mm. No kun mä mietin tätä sun, kun mä ei hirmu hyvin tunneta, mutta ollaan muutama viikko vietetty erityiskuvaustilanteissa, kun on tehty sun tai mun elokuvaa, niin sulla on tää musahomma ja sitten sulla on toi meditaatio. Ja mä oon kokeillut meditointia 20 minuuttia. Yleen 6:30 semmoisen reportaasin, kun yksi jenkki opetti sitä mulle, niin se laittoi appin päälle, missä hienolla brittiaksentilla semmoinen mies antoi niitä ohjeita. Joo. Mutta käsittääkseni siis sä et pelkästään laita silmiä kiinni, vaan sun on niin kuin jotain. Kerrotko vähän siitä sun meditointinäkemyksestä? Koska toi oli niin semmoinen arkinen, mikä mulle opetettiin. Joo. Ja arkinen tarkoittaa niin kuin sitä, että se oli
tavallaan niin kuin se käytännönläheinen vai arkinen silleen, että se on tavallaan tarkoitettu arkipäivään, arkipäivän työkaluksi? No, tuota jälkimmäistä myös, mutta siinä ei ollut mitään, siinä ei puhuttu mistään hengellisestä eikä mistään voimista, vaan siinä oli sitten silmät kiinni ja ajatukset jotain. Mutta eikö sulla on joku guru ja jotain niin kuin tämmöistä niin kuin muuta asiaa? Liittyykö sun meditointijuttu mitään yliluonnollista tai tällaista? No joo, se on siis niin kuin tavallaan monimutkainen kysymys sillä lailla, että mä en niin kuin, se asia, mikä siinä meditoidessa tapahtuu, niin se on se mun mielestä se melkein tuntuu niin kuin yliluonnolliselta sen takia, että siitä tulee niin, niin kuin hyvä olo. Tai se on jotenkin semmoinen, siitä saa aika paljon niin kuin voimaa, joka on semmoista, jonka luonne on semmoinen mun mielestä niin kuin aika tasainen ja semmoinen, niin kuin, että se, no, että se on niin kuin tavallaan läsnä niin kuin koko ajan. Olit sä sitten tekemässä vaikka mitä? Vaikka puutarhahommaa tai kokkaamista tai e-maileihin vastaamista tai soittamista. Että se, tavallaan se voima on niin kuin, se niin kuin sillä lailla säteilee niin kuin tasaisesti. Mutta se, miten mä niin kuin koen, että miten se meditaatio tehdään tai miten se harjoitus niin kuin tehdään, niin siinä siis meidän... Ja kerrotko mulle myös, mitä meditointi sun mielestä on? Niin, meditointi mun mielestä tarkoittaa sitä, että ihminen on tilassa, missä niin kuin ajattelu lakkaa tai meidän mieli lakkaa niin kuin lähettämästä impulseja koko ajan. Vai että mieli on niin kuin tavallaan semmoisessa tilanteessa, että on niin kuin vaan tyhjää. Ja sitten siinä hetkessä, kun ihminen kuitenkin, se ihmisen henki, hän on niin kuin olemassa, vaikka mieli olisi tyhjää. Elikkä että me niin kuin hengitetään ja me, niin kuin, meidän aistit toimii ja me ollaan niin kuin ihan olemassa, vaikka se mieli ei koko ajan niin kuin prosessoi. Että tavallaan ihminen on niin kuin, tai mä luulen silleen, että ihminen on olemassa vielä syvemmin silloin, kun ei tavallaan koko ajan tarvitse prosessoida kaikkea, mitä niin kuin kaikkia kun impulsseja on niin paljon ja varsinkin niin kuin negatiivisia impulsseja on niin paljon, että niihin voi tavallaan hukkua. Mutta mä koen niin kuin, siis tavallaan sulla on semmoinen persoonatyyppi, mikä on mun mielestä sillä lailla jännä, että kun sä niin kuin heräät aamulla tuossa, niin tavallaan niin kuin susta jotenkin näkee semmoisen, että sä et niin kuin kaipaakaan semmoista, että pitäisi olla joku rutiini, joka niin kuin hiljentää tai rauhoittaa sua. Vai että sä oot niin kuin semmoinen aika, sulla on niin kuin semmoinen joku tasaisuus niin kuin sun luonteessa niin kuin valmiiksi, joka on mun mielestä silleen ihan arvokasta. Mutta mä en tiedä, ehkä siis mä teen sitä meditaatio sen takia, että niin kuin tavallaan haluan jotenkin silleen tietoisesti pyrkiä lähemmäs sitä tilaa, missä sitä hiljaisuutta on, ja sitten niin kuin ymmärtämään, että ne kaikki muut asiat, mitä mun persona on, niin ne on niin kuin, tai tavallaan, että välillä voi mennä niin kuin liian lujaa tai välillä voi ärtyä jostain niin kuin valtavasti tai tulee joku harmitus. Ja että ne, ja sitten kun tavallaan kun tunnistaa sen tilan, että tässä on tämä hiljaisuus, niin sitten ne kaikki muut asiat tuntuu niin kuin, niin pystyy tavallaan niin kuin ottaa vähän etäisyyttä, että hei, nyt mulla on käymässä tämmöistä. Tuo oli siis tosi kiinnostava ja tätä mä oon miettinyt, mä en ole tajunnut kysyäkään, että onks tää meditointi sulle jotenkin hoitavaa? Koska mullehan sä oot vaan esittäytynyt semmosena rauhallisena ja sellaisena tasaisena ihmisenä. Mutta onks olemassa joku Eero, mikä tarttee sitä meditointia? Niin, no ehkä siis hoitavaa, niin kuin... Joo, se voi olla ihan hyvä sana, vaikka tavallaan niin kuin sen se, niin kuin perimmäinen tarkoitushan siinä ei ole niin kuin tavallaan olla mikään hoito, vaan sen on tarkoitus olla semmoinen niin kuin mulle ainakin semmoinen jotenkin sydäntä avaava ja semmoinen niin kuin mun että mä
että mä voisin niin kuin täydemmin sille nauttia niin kuin siitä, että mitä nyt tapahtuu tässä nykyhetkessä. Ja sen, niin sano vaan. Mm. Niin sen mä ymmärrän. Mm. Mutta onks ollut joskus joku Eero, joka on sellainen kiukkupussi? Joo. Siis mähän oon niin kuin ollut ehkä taipuvainen silloin ennen sitä meditointihommaa, niin ollut semmoiseen, että mä niin kuin epäilen aika vahvasti itteeni tai on niin kuin liian sille itsekriittinen ja aika niin kuin tavallaan heikko itsetunto myös. Niin. Ehkä myös sit toisaalta semmoinen ihminen, että on tehnyt liian pitkiä suunnitelmia tai ajatellut, että näin ja näin jutut toteutuu. Ja sitten kun ne ei toteutunut, niin sitten se niin kuin sit tulee ärtymystä ja niin kuin semmoista niin kuin ylenpalttista niin kuin reagointia. Mutta mä oon niin kuin, ehkä ainakin niistä jutuista silleen tavallaan osannut nyt niin kuin sen meditaation takia osittain niin kuin päästään irti, että aina ei suunnitelmat mene niin kuin sitä luulee. Kuinka pitkä aikaa sitten tämä muutos sun mielestä tapahtui? No, kyllä se varmaan tapahtui aika siinä alkuvaiheessa. Mähän aloitin niin kuin meditoimaan joskus parikymppisenä tai ehkä 19-vuotiaana. Mm. Ja sitten tavallaan aloin niin kuin löytää, että hei, että tämä niin kuin, tämä juttu toimii. Ja mulla kävi semmoinen, niin kuin mä olin yhdessä meditaatioprojektissa niin kuin vaan Rikardin kadun kirjastossa, missä mä olin käynyt 2-3 kertaa sitä ennen. Ja sitten kun mä tulin sieltä ulos, ja se oli niin kuin semmoinen 1,5 tunnin sessio suurin piirtein. Ja mä tulin sieltä ulos, niin mä niin kuin tajusin, että vau, että miten niin kuin kauniilta tämä maailma näyttää tässä. Ja noi kaikki ihmiset, ketä tuossa kadulla kävelee, niin onpa niin kuin hienon olosia niin kuin tyyppejä. Ja että mä niinku välitän näistä ihmisistä ihan, että mulla tuli semmoinen olo, että mä niinku rakastan näitä ihmisiä ihan älyttömän paljon, just semmoisina kuin ne on. Niin. Ja se oli mulle semmoinen kokemus, että mä en ehkä osannut ihan selittää, mitä siinä niinku tapahtui, mutta siinä niinku jotenkin selkeästi kävi niin, että mä olin jotenkin niinku oivaltanut, miten hienolta niinku elämä näyttää. Silloin, kun ihminen on siinä jotenkin siinä samassa vireessä maailman kanssa. Mulle tuli, kun mä kokeilin sitä meditointia, niin mä olisin halunnut jäädä sinne paikkaan. Hmm. Siinä kun oltiin siellä, pyrittiin siihen tyhjään olemiseen. Joo. Niin mä koin semmoista rauhaa, niin mä olisin halunnut jäädä sinne niin kuin silmät kiinni olemaan. Joo. Ehkä sun... Tai niinkin voi tietenkin tehdä. Tai siis, ainakin niin kuin pidempään. Se niin. Oli niin nautinnollista olla siinä. Ehkä niin kuin yrittää olla, että mitä ajatuksia ei olisi. Joo. Tuntuuko se, että se sulla onnistui silloin, kun sä lähdit hakemaan sitä? Niin kuin, tai siis, että tapahtuiko se tila niin kuin silloin, kun te teitte sen? Ja mä oon aika hyvä anteeksi antamaan itselleni. Okei. Okay. Niin mä... En ollut hirmu kriittinen, että onko mieli tyhjä vai onko ajatuksia, vaan enemmänkin siitä, että onnistuiko se vai ei, niin mä olin aika armollinen ja sen myötä siitä tuli meditatiivinen ja positiivinen kokemus. Hmm. En mä tiedä, sainko mistä mieltä tyhjennettä niistä ajatuksista, mutta ainakin riittävän paljon, että se oli vaikuttava. Hmm. Ehkä se tavallaan toi armollinen on sillä lailla hyvä sana varmaan kuvaamaan sua, että tai sen vähän, mitä mä tunnen, niin. Ehkä se on niinku osa sitä, mitä mä niinku tuossa sanoin, että kun sä heräät aamulla, niin sä oot tavallaan niinku suoraan valmis siihen, että no niin, nyt tää päivä voi tästä lähteä. Niin. Että mulla on niinku tavallaan se meditaatio semmoinen, että mun kannattaa, niinku, tämän huomannut, että mun kannattaa niinku istua alas ja keskittyä siihen, että nyt mä haluan niinku tavoitella sitä tilaa, jotta mä saan sen niinku kestämään mahdollisimman pitkään ja ainakin tämän niin kuin päivän ajan ja ehkä myös huomiseen asti. Ja. Mä tavallaan kysyn tämän, mutta mä haluaisin vielä selkeämmän vastauksen. Niin onko jossain menneisyydessä tai nyttenkin olemassa sellainen Eero, mikä on kireä ja äkäinen ja kaikkea tällaista?
niin kuin ihan, onko tällainen ihminen ollut? No, mä huomaan sen, että jos mä niin kuin jätän meditoimatta useamman päivän, sanotaan vaikka niin kuin 3-4 päivän ajan, niin sitten mä alan niin kuin, tavallaan niin kuin se maailman mylly niin kuin alkaa viedä mua enemmän niin kuin mukana. Niin. Ja mun on niin kuin helppo, tai siis tavallaan tuntuu, että mun on helppo ehkä niin kuin astuu ulos siitä semmoisesta niin kuin, tai se tuntuu, että olisi vähän niin kuin jonkun semmoisen sumun sisällä, missä ei niin kuin tavallaan asiat ei tunnu kovin niin kuin selkeiltä, vaan niin. Tuntuu, että ne on niin kuin jotenkin, että on vähän semmoinen niin kuin häiritty olo. Niin. Ja kyllä mä niin kuin siis, no siitä, että mä olisin niin kuin käyttäytynyt äkäisesti tai väkivaltaisesti tai jotain semmoista, niin siitä on niin kuin kyllä varmaan jo aikaa. Että olisit käyttänyt väkivaltaisesti tai riennut, niin siitä aikaa. Mutta onko sellaistakin siis ollut? No siis varmaan silloin, kun mähän olen kuitenkin elänyt nuoruuden, missä juotiin alkoholia. Ja niin. Niin kuin tolleen. En mä nyt väkivaltaisesti ole ikinä käyttäytynyt, mutta ainakaan tarkoituksella, mutta kyllä mä oon ollut varmaan aika erilainen, niin kuin, aika epävarma ja semmoinen niin kuin, jollain tavalla niin kuin aika hallitsematonkin välillä. Mutta hei, mun vuoro kysyi sulta, että kun sä oot niin kuin tullut losiin ja niin kuin tavoitellut sitä unelmaa, joka on, niin kuin, joka on sulle ollut tosi suuri unelma ja sä oot niin kuin antanut sen puolesta niin kuin aika paljon tavallaan semmoisia mukavuuksia pois. Tai ootko antanut? Niin, miten tuntuuko se susta isolta hypyltä? Tai ootko niin kuin, ajatteletko ikinä, että tässä sitä nyt mennään vaan ihan täysillä jonnekin jonkun jutun perässä? Mä en koe, että mä oon paljostakaan joutunut luopumaan. Koska mulla ei ole niin kuin lapsia eikä ketä elätettäviä, niin mä pystyn aika hyvään itselle riittävän elitason saamuttaa niin kuin pienellä. Että mulla on nyt yksi jo tuossa vuokralla ja kaupasta saa ruokaa. Mm. Ja autokin on $500 auto. Että eihän sitä ihminen loppujen lopuksi hirveästi tarvitse. Mutta totta kai sitten, jos on niin kuin läheisiä käymässä, niin yhtäkkiä sitä tulee tarpeeksi tehdä niin kuin asioita, mitkä maksaa. Mutta mulla on niin kuin itsellä. Koen, että mulla on kyllä kaikki, mitä tarvitsee, niin kun ajattelee itse. Kun sitten mulla on tyttöystävä, niin sillä on omat tulot ja näin, niin mun ei tarvitse häntäkään elättää. En mä itse asiassa ole luopunut. Mähän siis 10 vuotta tein Suomessa esiintyvänä niin kun näyttelijänä vaikka mitä töitä. Ja olisin mä voinut jäädä sinnekin tekemään samaa. Kyllä mulla oli silloin siis isommat tulot. Mutta sitten se tarkoitti, että siellä räntäsateessa sitten kannetaan vahvistimia jonnekin stand-up-baariin. Mutta sitten mä voin olla täällä, missä on joutunut aloittamaan ihan nollasta maahanmuuttajana, eikä puhu kunnolla kieltä, kun mulla on aksentti. Niin tavallaan siellä, täällä pitää aloittaa ihan nollasta, nöyryttää itteensä niin kuin aivan täysin. Mutta jollain tavalla mulla on semmoinen ihan hyvä ammatillinen itsetunto Suomesta, niin jostain syystä tämä ei tunnu niin raskaalta nytten. Mutta silloin vuonna 2006, kun mä valmistuin Amerikasta teatterikoulusta ja silloin tuli losi ekan kerran, niin se oli paljon semmoista epätoivoisempaa, koska mä olin eka kertaa losissa ja mulla ei ollut mitään muuta, kun että mä oon just valmistunut ja nyt mä haluaisin niin kuin päästä johonkin amerikkalaisiin elokuviin tai jotain tällaista, tehdä sitä oma alan työtä. Mutta nyt kun siitäkin on jo 14 vuotta, niin nyt mulla on paljon muutakin, niin koko mun onnellisuus ei riipu siitä, että pääsenkö mä esittämään venäläistä rosvoa johonkin poliisisarjaan. Joo. Niin siinä on luopumisen mahdollisuuksia, mutta musta mulla on ihan ok. Joo. Ja sitten kun sä oot kuitenkin valinnut niin kuin näyttelijän ammatin tai valinnut sen, että sä teet niin kuin viihdealalla töitä, niin se on sitten kuitenkin. Sulla on ollut, tai sä tuossa äsken puhuit siitä, että se musiikin soittaminen vaikka, niin se on ollut semmoinen, niin kuin, että se on, siinä on ollut jotain erityistä. Se oli ensimmäinen askel niin kuin kulttuurimaailmaan ja esiintymiseen, kitaran soittaminen, 7-luokan.
Ja niin kuin, sit mä haluaisin puhua hetken siitä, että miten se niin kuin tavallaan, että kun kokee sen, että tämä tuntuu nyt niin kuin aika erityisen niin kuin hyvältä. Hmm. Että mikä se siinä niin kuin on, mikä siinä niin kuin tuntuu hyvältä? Tai voisiko niin kuin joku tuntea sitä samaa vaikka jossain niin kuin tilitoimistossa tai... Kysytkö erityisesti musiikista vai yleensä niissä jutuissa, mitä teet? No siis sulle se on näytteleminen ja varmaan niin. Jollain, jossain määrin musiikki. Mutta mikä se on niin kuin se tavallaan se, mikä niin kuin antoi sulle sen impulssin, että hei mä teen koko elämäni niin kuin tämmöistä puuhaa? Mä vastaan sellaisen, mikä tuli ekana mieleen, kun sä äsken sanoit. Niin mä tykkään silloin, kun mä oon lavalla tai mä näyttelen kohtauksessa tai on joku tällainen niin kuin esiintymistilanne, koska silloin sen maailman säännöt on täysin sovitut. Hmm. Koska musta sosiaaliset tilanteet voi olla aika raskaita, koska sä koko ajan säädät omaa olemista toiseen ja pitääkö olla näin vai kannattaako olla tai miltä musta tuntuu, että voiko, koska sun pitää koko ajan kuunnella toista, mutta myös pitää olla niin kuin oma itsesi. Hmm. Niin musta semmoinen sosiaalisuus voi olla vähän raskasta, mutta sit kun on lavalla, niin minulla on lupa puhua ja minulta jopa oletetaan tietynlaista käytöstä. Hmm. Että lavalla on usein lupa esimerkiksi sanoa sellaisia asioita, mitä vaikka ei ole, ja lupa olla lapsellinen tai hölmö. Niin ne hetket, kun esiintyy tai sitä taltioidaan, niin silloin maailma on selkeä ja minä saan olla täysin vapaa niissä raameissa. Niin siinä on jotain semmoista mieltä rauhallista. Joo. Eli siinä on niin kuin, se antoisuus tulee siitä, että pääsee semmoiseen eri maailmaan niin kuin hetkeksi. Niin, ja siinä ei tarvitse ottaa muita huomioon sillä tavalla kuin normaalielämässä, vaan pitää ottaa muita huomioon sen fiktiivisen todellisuuden sääntöjen mukaan tai mikä sopimus sulla on yleisön kanssa. Mutta se tuo jonkinlaisen semmoisen hengähdyksen mulle arkielämän kohtaamisista. Joo. Se tuli tunnetasolla, että mitä mä niinku saan. Joo. Kun mä ajattelen niinku niitä hetkiä, milloin me ollaan niinku alettu perustaa bändiä tai soittaa yhdessä niinku bändikavereiden kanssa, niin se on ollut niinku tavallaan se, siis soittaminen on tuntunut niinku, se on tuntunut silleen niinku maagisen jännältä tai ehkä niinku rockmusiikissa on tietysti rytmi on hirveän tärkeetä ja niinku se, että kun sä jaat jotain asiaa muiden kanssa, niin se niinku siinä on semmoinen tietynlainen magiikka. Ja sitten kun siihen vielä laitetaan se, että siinä on yleisö mukana, niin se niin kuin, sen tavallaan niin kuin moninkertaistuu se magiikka, mikä on siinä niin kuin, niiden soittajien kesken tai sen, niin kuin, sen yhteissoiton kesken. Ja sitten tietysti kun siihen aikaan, kun me oltiin jotain, mitä 14, 15, 16, niin on kuunnellut aika paljon niin kuin, muita bändejä ja ollut tavallaan silleen, että vau, että noilla on niin kuin, hieno juttu ja mäkin haluun. Ja, ja niin kuin tavallaan, tai niin kuin kattonut silleen kunnolla niin kuin ylöspäin, että nämä on ihan niin kuin ollut tosi vaikuttunut siis siitä, mitä niin kuin muut tekee. Niin se on niin kuin, sitten on syntynyt semmoinen, että tuolla mä haluaisin joskus olla. Niin, mä sitten, ymmärrän. Joo, ja sitten tietysti kun lähtee niin kuin sitä kohti, niin se matka on niin kuin älyttömän pitkä. Mutta meillä nyt on niin kuin sillä tavalla käynyt hyvä lykky, että me ollaan niinku saatu tehdä sitä musiikkia pitkään niinku ammattimaisesti. Tuosta tuli sellainen kysymys, mihin mä en tiedä vastausta. Elikkä totta kai sulla on se soittaminen ja suhde yleisöön, mutta miten kun teillä on bändi, joka on soittanut yli 20 vuotta yhdessä, niin kuinka olennainen se yhteys on tässä kokemuksessa? Niin, että ollaan niinku kimpassa soitettu. Niin, ehkä sitä, että jos te niinku vaikka treenikämpällä olette neljästään, niin onko se juttu vai miten se yleisö suhtautuu siihen? No kyllä, siis nyt me ollaan niinku ruvettu tekemään uutta levyä, niin, ja siitä on, edellisestä levystä on niinku aikaa sille ihan reilusti. Ja edellistä levyä ei tehty silleen treenikämppäolosuhteissa, vaan se tehtiin tavallaan niinku muiden ihmisten kanssa niinku studiossa. Niin. Ja oliko se Desmond Childin? No se on tavallaan vähän, siinä oli vähän vastaava niin kuin tilanne, mutta, niin. Mutta ei ollut se levy nyt. Mutta joka tapauksessa, niin nyt kun me ollaan tavallaan semmoisessa treenikämppätilanteessa lähdetty tekemään, niin se on ollut aika jännää, että hei, että jos sä soitat noin, niin mä voinkin soittaa näin ja
siis tavallaan semmoinen tullut tavallaan niitä vanhoja muistoja mieleen, että me ollaan niin kuin joskus ihan junnuina silleen jauhettu tosi paljon niitä niin kuin biisejä ja tehty niin kuin sitä semmoista niin kuin pohjatyötä ihan älyttömän paljon justiin treenikämpällä. Niin. Mikä on silleen, sehän on tosi hauskaa ja se on niin kuin kiehtovaa yrittää niin kuin vaan tavallaan ilman mitään niin kuin äänityslaitteita tai ilman mitään niin kuin saada se kuulostaa siltä, että siinä on niin kuin svengiä ja niin imua siinä jutussa. Niin miltä se tuntuu, kun te neljästään taas alatte soittamaan ja nyt nimenomaan treenikämpällä ei yleisö? No kyllä se niin kuin aluksi on aina silleen hieman, niin kuin, siinä on vähän jotenkin silleen nervöisinä tai silleen, että kehtaanko mä nyt niin kuin sanoa tämmöisen jutun tässä näin ja en halua niin kuin silleen säikyttää muiden fiiliksiä tai niin kuin olla niin kuin ylikriittinen tai en halua sanoa myöskään liian hölmöjä juttuja, koska mutta sitten ehkä jossain vaiheessa, niin kun on pari päivä niin tehty hommia, niin sitten se tavallaan alkaa, että siinä voi niin kun, tavallaan vapautua vähän. Ja silleen. Tietysti ne on niin ihmisiä, jotka on niin hirveän hyviä ystäviä pitkältä aikaa ja niihin voi niin luottaa. Niin. Mutta se on myös, niin kun, siinä pitää olla niin tavallaan aika varovainen, ettei niin riko sitä, mikä on niin kuin ihmiset tietenkin mieltää niin kuin sen Rasmuksenkin semmoisena, että siihen niin kuin kuuluu se tietty soundi ja tietty ulkonäkö ja semmoinen niin kuin tietty image. Niin. Että tavallaan niin kuin mekin ollaan niin kuin toimittu sillä tavalla, että me ollaan jossain vaiheessa vähän niin kuin rikottu sitä liikaa ja sitten siinä on ollut vaarana, että se menettää niin kuin kokonaan se jutu, jos se ikään kuin menee rikki. Niin, no mun näkemyksissä se, te olitte niitä nuoria värikkäitä ja sitten oli semmoista valoisaa, mutta sitten jossain vaiheessa muuttui tumman puhuvaksi. Mä oon niinku muistellut tätä sen takia, että me ollaan hiljattain tehty semmoinen kiertue, missä me soitettiin Dead Letters-albumia, niin, joka on semmoinen, se oli Rasmuksen niinku kansainvälinen läpimurtoalbumi, mutta se, siinä sitä levyä tehdessä niin kuin me tavallaan siinä kävi semmoinen juttu, että Lauri rupesi kirjoittamaan niin kuin enemmän biisejä semmoisista ihmisistä, joilla niin kuin lähipiirissä ei mennytkään niin kuin niin hirveän hyvin. Niin. Tai että se oli yksi meidän ystävä, semmoinen Lilli, niin oli se niin kuin aika nuorena, 18-19-vuotiaana niin kuin jäi heroinikoukkuun. Ja sitten lopulta kuoli niin kuin heroiinin yliannostukseen niin siinä niin kuin 19-vuotiaana. Ja sitten oli yksi toinen ystävä, jonka isä teki itsemurhan hukuttautumalla järveen. Ja yksi biisi, joka kertoo niin kuin Laurin omasta niin kuin alkoholismiin tavallaan semmoisesta ongelmasta tai suhteesta alkoholiin. Niin. Ja sen, niin kuin, miten sairasta se on. Ja sitten yksi biisi, jossa niin kuin Lauri kirjoittaa siitä, miten niin kuin painajaisissa näkee sen, että niin kuin kuolee palamalla. Ja, tai että poltetaan kuoliaksi, koska on tehnyt niin kuin väärin. Että tämmöisiä niin kuin, tavallaan aika synkkiä niin kuin settejä. Ja mä luulen, että tavallaan ehkä siihen asti me ollaan oltu silloin niin kuin jotain 23-24 ja niin kuin ihmisellä on ehkä semmoinen tietynlainen niin kuin nuorena varsinkin niin on semmoinen niin kuin tietynlainen tunne siitä, että mä oon kuolematonta, että mulla ei voi käydä mitään ikinä, kun sä oot tavallaan lapsuuden elänyt ja sitten sä alat olla siinä parikymppinen ja sulla on niin kuin, sä oot just saanut niin kuin tavallaan itsenäisen identiteetin ja tavallaan kaikki ne vapaudet ja oikeudet, mitä niin kuin jokaiselle aikuiselle ihmiselle kuuluu. Ja sitten jos sattuu olemaan työ tai jotenkin niin kuin pikkasen semmoista, että hei, mä pystyn niin kuin omillani olemaan, niin se luo varmaan semmoisen tunteen, että tämä maailma on niin kuin ihan mieletön tai siis, että mä pystyn tekemään mitä vaan. Niin. Mutta sitten varmaan niinku siinä noilla korvilla niinku Lauri sitten
Tai varmaan me muutkin niin kuin tavallaan tajuttiin, että sit kun, jos sulla kuolee joku läheinen ihminen tai ystävä ja niin kuin kaikilla muillakaan ei mene hirveän hyvin, niin se niin kuin tuntuukin yhtäkkiä siltä, että ei tämä kuolemattomuus ole, niin kuin, ei tämä elämä ole niin kuin mitenkään taattu, että se olisi aina niin kuin turvallista ja niin kuin vaan täynnä hyvää voimaa. Et ehkä siinä kävi semmoinen niin kuin semmoinen askel siinä niillä paikkeilla. Ja sitten tehän teitte sen läpimurron sen tumman sävyisemmän imagon kautta mun mielestä. No joo, siinä sattui niin kuin, mä luulen, että siihen aikaan maailmaa, niin siinä sattui olemaan niin, että semmoinen tietynlainen gootti, semmoinen niin kuin kevyt goottifiilis oli tavallaan just nousussa. Him oli, ja sitten vähän sen jälkeen joku My Chemical Romance ja niin. Tämmöinen niin kuin emo-liike oli tavallaan niin kuin just syntymässä. Ja siihen samaan varmaan laariin menisi ehkä jotain Linkin Parkia ja tota, muutamia muita bändejä, joilla on niin kuin semmoinen raskas ja synkkä, tai niin kuin vähän semmoinen ehkä just mielenterveys niin kuin voi olla aiheena jossain. Ja, niin. Ja tota, tai masennus tai tämmöinen. Ja voisinko mä palata vielä siihen ihan toiseen aiheeseen? Joo. Siihen meditan jopa. No, joo. Kun sä puhuit vielä siitä voimasta, niin sä jätit nyt vähän niin kuin mistä voimasta sä siis puhut? Että kun sä meditoit, niin jotain tapahtuu. Joo. No siis meditaatiossa on se, että se, tai se metodi, minkä mä oon oppinut, niin siinä puhutaan tästä kundalini-nimisestä voimasta, joka on siis ihmisen selkärangan sisällä sen meidän metodin mukaan. Ja sitten kun se meditoidaan sillä sahajoga-tyylillä, niin se kundalini nousee ja tulee täältä päälailta ulos. Mm. Että se kulkee niin kuin koko selkärangan läpi. Ja se on niin kuin se voima, mihin, tai millä mä niin kuin, niin kuin mä sanoinkin tuossa aiemmin, että se silloin kun mä ekan kerran niin kuin kokeilin sitä ja mulle niin kuin kerrottiin siitä, että tässä on tämmöinen niin kuin mekanismi, niin se oli mulle vähän semmoinen, että voiko ne oikeasti olla, koska mä en ole sitä mistään biologian kirjasta lukenut, että ihmisellä käy tuolla lailla. Mutta sitten taas se käytännön kokemus oli, niin kuin mä kerroin, niin kun tavallaan alkoi aukeamaan silleen silmät, että vau, miten kaunista tässä maailmassa on, niin se taas tuntui niin voimakkaalta, että mun oli pakko tavallaan niin kuin sanoa itselleni, että oli se mekanismi sitten mikä tahansa, niin se tuntuu vaan niin hyvältä, että mun kannattaa niin kuin harjoittaa sitä, jos mä haluan pitää siitä hyvästä kokemuksesta kiinni. Niin. Ja sitten teillä on joku guru. Onko se joku ope vai liittyykö siihen jotain? Joo, eli siinä sahaja-joogassa on siis semmoinen opettaja, joka on jo itse asiassa niin kuin kuollut vuonna 2011, mutta hän niin kuin elinaikanaan piti niin kuin paljon luentoja, opetti sitä, niin kuin sitä menetelmää ihmisille ja niitä niin kuin taltioitiin niitä luentoja. Ja mä niitä niin kuin aika monesti, siis tänäänkin aamulla mä niin kuin kuuntelin niin kuin parikymmentä minuuttia semmoista luentoa ja meditoin. Minkä olet kuullut aikaisemminkin? En ole varma, onko mä kuullut sitä aikaisemmin, mutta et sillä opettajalla on tässä, niin kuin, tässä metodissa myös semmoinen asema, joka on semmoinen tavallaan niin kuin, se on meille vähän vieras länsimaisille, mutta Intiassa on semmoinen kulttuuri, että jos sulla on guru, joka sanoo, että sun, on niinku, sun kannattaa niinku elää näin, niin sitten se guru on niinku tosi korkeassa asemassa. Tai tavallaan, niinku, että se on ihan normaalia, että sen gurun jaloille viedään kukkia. Niin. Ja se on niinku tällä opettajanaisella on niinku tässä sahajoogassa semmoinen asema, että mä voin viedä kukkia hänen jaloille, koska se on mun opettaja ja mä oon niinku saanut siltä niin paljon tavallaan sitä positiivista oppia ja niinku kaikkea hyvää elämää, niin että se on niinku mun mielestä sen arvoinen. Niin. Et siinä mielessä niinku voisi sanoa jopa sitä yliluonnollinen sanaa käyttää kuvaamaan sitä asiaa. Liittyykö tähän mitään uudelleen syntymisasioita tai tällaisia?
No, mä en ole sitä, niin kun, se uudelleen syntyminen on niin kun semmoinen kysymys, mitä mä en ole hirveästi ajatellut ehkä sen takia, että mulla ei ole tavallaan mitään, mä en millään pysty niin kun tietämään, että voiko se olla, voiko uudelleen syntyminen olla totta vai ei. Mm. Mutta niin kuin mä sanoin aiemmin, että mä en niin kuin tee sitä meditaatio sen takia, että mulla olisi joku toinen elämä jossakin myöhemmin, joka olisi joku taivaallinen hieno elämä, vaan mä teen sitä meditaatio sen takia, että mulla olisi hyvä olla tässä elämässä, missä me nyt eletään. Ja että mä voisin tavallaan saada hyvän kokemuksen siitä elämästä, missä me ollaan nyt. Ja tarjota niin kuin myös lapsille niin kuin semmoisen hyvän, niin kuin rikkaan kokemuksen siitä, semmoisen, missä niin kuin sä saat nähdä paljon ja saat luottaa ihmisiin ja saat kokea, että ihmiset on hyviä ja niin kuin, että tavallaan nähdä sen kauneuden, mitä maailmassa on niin kuin nyt, eikä sitten joskus, kun me kuollaan tai siirrytään johonkin toiseen. Uskot sä, että meillä on sielu? Mä luulen, että se meidän sielu on tavallaan niin kuin, että me ollaan tavallaan tekemisissä meidän sielun kanssa silloin, kun ihminen meditoi. Tai että jos me niin kuin, jos se mieli lopettaa toimimisen hetkeksi ja sitten ihminen niin kuin on siinä hiljaisuudessa, niin mä luulen, että me ollaan niin lähellä sielua, kun me tavallaan pystytään olemaan. Että se tavallaan, että sitten mitä se sielu niin kuin siihen antaa, niin ne on niin kuin tavallaan sit se, mitä meissä kuuluukin niin kuin tulla pintaan. Sitten mulla olisi yksi vielä. Kun puhuttiin alussa siitä soittamisesta yleisölle ja näin, ja sitten tämä meditointi, niin millä tavalla nämä yhdistyy sun elämässä? Onko niissä jotain samaa? Se meditointi on niinku, tai nyt mä mietin sitä Meksikon keikkaa, jossa mä niinku aloin siinä itkeä tosiaan se yhden biisin aikana. Ja siinä oli niinku, se kokemus oli kyllä niinku hyvin samanlainen, että se yhteys, mikä on siihen yleisöön, tai kun siinä on niinku paljon ihmisiä, jotka yhdessä jakaa sen, niinku, sen tavallaan semmoisen kokemuksen, missä on semmoinen tietynlainen uplift, tai semmoinen, että, niinku, että kaikkien jotenkin se, kaikilla on niin kuin semmoinen korotettu realismi tai semmoinen, niin kuin, että vau, mikä hetki. Ja nyt se on tässä vaan ja se on vaan niin kuin vähän aikaa. Ja se vielä kertautui mulla niin kuin sen takia, että se oli se koronaviruspelote ja pelote siitä, että tämmöisiä ei välttämättä saa järjestää niin kuin seuraavaan vuoteen tai vaikka 1,5 vuoteen voi olla, että ei mitään niin kuin isoja massatapahtumia. Niin. Niin mä ajattelin, että miten maagisen hienoa, että nämä kaikki on tässä. Kaikki laulaa samaa biisiä. Kaikilla on niin kuin semmoinen valtava energia, että me ollaan tässä yhdessä, jaetaan tämä asia. Ja se tuntui mun mielestä niin kuin tosi niin kuin semmoiselta uplift. Ja siis parhaimmillaan se meditaatiokokemus on niin kuin samankaltainen silleen, että sä voit olla isossa ryhmässä, missä tavallaan sä niin kuin, no just toi, että sä niinku antaudut siihen hetkeen ja sä niinku tavallaan sanotkin sisällä, että mä annan niinku kaikki mun ajatukset pois ja mä haluan olla nyt vaan tässä. Ja sadat muut tai tuhannet muut ihmiset niinku sun kanssa meditoi. Niin siinä on niinku myös valtava voima. Mutta mä niinku luulen, että siinä on vielä niinku se, kun se kundaliini sit semmoisessa tilanteessa niinku toimii tai se niinku yhdistää kaikkia ihmisiä myös sillä lailla, niin se on niin kuin myös semmoinen hyvin, se on niin kuin henkisesti niin kuin tosi rikas hetki niin kuin kokea semmoista. Mun mielestä ne on sillä lailla ainakin samanlaisia musiikkia. Tuo tuli mulle uutena, että siihen meditaationkin riittyy se yhteisöllisyys. No joo, kyllä se ainakin mulla niin kuin on se yhdessä meditoiminen on niin kuin semmoinen tavallaan semmoinen, Australian aboriginaalit sanoo, että se mikä on elämän tarkoitus, niin on olla vaan yhteydessä kaikkeen elävään, mikä on niin kuin nyt tässä. Hmm.
ei niin kuin menneisyydessä tai jossain muualla, vaan mikä on nyt niin kuin tässä. Ja se ihminen, joka on niin kuin eniten yhteydessä, on kaikista niin kuin onnellisin tai se niin kuin tekee sitä, mitä elämässä pitääkin tehdä. Ja mä tavallaan niin kuin ajattelen, että jos sä niin kuin oot meditaatiosta, jos sä oot siinä hiljaisessa tilassa, tää ehkä se juttu on, että kun kaikki ihmiset, jos kaikki ihmiset on niin kuin ilman ajatuksia, niin silloin kaikkihan on niin kuin samaa. Että ne, niin. Että ne on tavallaan niin kuin, kaikilla on se sama niin kuin aaltopituus silloin niin kuin käynnissä. Niin. Kuinka pitkiä nämä sessiot voi olla sitä? No pari tuntia tai pari kolme tuntia. Kyllä siinä niin kuin tietysti lauletaan ja, niin. Ja sitten just voi käydä antaa kukkia vaikka siihen niin kuin gurun jaloille ja tai sanotaan mantroja tai niin. Se on niin kuin semmoista, että siinä on tavallaan niin kuin semmoinen tietynlainen, siinä voi olla semmoinen tietty prosessi, mikä sen, niin kuin sen ajan yli kestää, mutta se on hyvä, että siinä on tavallaan myös aikaa, koska sitten ehkä siihen hiljenemiseen tarvii niin kuin myös hetken aikaa ennen kuin sen antaa tavallaan luvan itselleen niin kuin tapahtua. Mä heitän sulle yhden. Joo. Miksi Los Angeles? Minkä takia tää on niin jännä paikka monelle esiintyvälle ihmiselle? No siinä on kaksi, että miksi Los Angeles ihan niin kuin loogisesti, että niin kuin englantia puhuu vaan elokuvateollisuuden keskus, niin täällähän on eniten työmahdollisuuksia täällä Los Angelesissa ihan käytännön tasolla. Mutta kyllähän tietysti, kun lapsena on katsonut ensimmäisiä Ninja-elokuvia, niin joku se Hollywood-ajatus on ollut silleen jännä. Että kyllä siinä ajatuksessa on jotain jännää. Mutta enemmänkin, että nyt kun mä sain tehdä Suomessa töitä, niin, ja sitten kun mä voitin Green Cardin, eli pitkäaikaisen työluvan Amerikkaan, niin sitten mä ajattelin, no miksi mä en sitten lähtisi tänne kokeilemaan, että kyllähän täällä kuitenkin yleensä on lämmintä. Että miksipä ei. Ja mä oon huomannut, että sitä täällä oloa helpottaa myös se, että ei liikaa glamorisoi tai niin kuin aseta itsellensä paineita, vaan että no nyt ollaan täällä ja jos ne tarvitsee eurooppalaista näyttelijää, niin mä menen tuonne koe-esiintymiseen. Se toimii mun luonteelle, ettei luo liikaa suorituspaineita sitä itselle. Joo. Mä oon havainnut tavallaan semmoisen saman tyyppisen niin kuin ajattelutavan tuossa bändihommassa, että kun jos osaa tehdä niin, että ei aseta sitä omaa rimaa niin kuin liian korkealle. Että, tai tavallaan niin kuin sanoa, että hei, me voidaan niin kuin tehdä tälleen vapautuneesti ja vähän niin kuin hölmöilläkin. Ja niin kuin niin. Saa myös sanoa asioita, mitkä niin kuin saattaa tuntua vähän niin kuin naivilta tai tälleen. Niin, niin se tuntuu, että asioiden tekeminen on myös niin kuin helpompaa. Että ei niin kuin tavallaan, että kaiken ei pidä olla koko ajan niin kuin semmoista, että tässä nyt vaan liidetään niin kuin korkeuksissa. Joo, ainakin mulla niin kuin perfektionismi, niin se en oikein näe missään perfektionismin johtava oikein mihinkään hyvää. Varmasti monet on eri mieltä, mutta mun silmissä. Että enemmänkin on armollinen itselleen ja tekee sitä, mikä tuntuu sopivalta. Mitä siis haluaa tehdä. Ja sitten tuuttaa se, että jos sä teet jonkun podcastin tai sitten jonkun esityksen, niin sitten laittaa sen, tai elokuvan antaa sen maailmalle ja hyvää se on tehty jo nyt eteenpäin. Että ehkä se on niin kuin mun tapa myös olla maailmassa, että jollain tavalla mulle on tärkeää, että minä luon jotain koko ajan ja laitan sitä sitten tonne maailmaan. Joo. Ootko sä harkinnut semmosia, tai miettinyt, että mitä prosesseja sulla on siihen, että jos jutut ei mekään hyvin, niin miten sä tavallaan kohtaat sen niin kuin pettymyksen tai miten, onko sulla niin kuin sellaisia prosesseja, että menee, niin kuin, menee alamaihin hetkeksi? Tai? Tuo on hyvä kysymys, kun nythän meillä oli tämä Vihanpidot pitkä elokuva, minkä mä ohjasin ja sinä olit pääkuvaaja siinä ja teit kaikki muutakin, niin eihän sehän saisi Suomessa 99 katsojaa leffateattereissa. Se oli oliko se 13 teatterissa, eli siis todella vähän katsojia. Ja sitä oltiin vuosia tehty sitä elokuvaa ja pääosin omilla rahoilla. Ei onneksi mennyt paljon rahaa, mutta
kuitenkin. Niin nyt on, siitä on kuukausi aikaa sitä ensi-illasta, niin kun se sai niin vähän katsoa, nyt on ollut jännä tunne, että niin kuin pitkästä aikaa on joku niin kuin vihastuttanut oikein paljon. Että tuolla jossain lenkillä, että perhanaa. Ja varsinkin kun miettii, että mitä parempia ratkaisuja olisi itse nyt osaisi tehdä markkinoinnin suhteen. Että työ nyt leffasta tuli sellainen kuin oli, mutta mä koin, että mä tein muutaman huonon päätöksen niin kuin markkinoinnissa. Niin nyt osaisi tehdä paremmin. Joo. Niitä. Mutta jännä ollut pitkästä aikaa, että niin, ja antanut myös luvan suuttua sille. Sitten taas kun tätä ennenhän mä yleensä olen vaan niin kuin esiintynyt tai näytellyt. Hmm. Niin mulla on kyllä semmoinen tunne, että suuri osa omista esityksistä jollain tavalla hävettää. Että se on sellaista, että no niin nyt ja näin. Aika hyvä. Joo, se on ihan totta. Ja sitten varsinkin jos stand-upia yrittää tehdä, niin niitähän pitäisi kuunnella niitä omia keikkoja, kun mä aina nauhoita äänet ja kehittää. Mutta se on ihan siis hirveätä kuunnella. Joo. Niin sitten kun nyt oli tämmöinen leffa, eli teos, minkä mä ohjasin, mikä ei ollut live-esiintyminen. Joo. Niin sitten se turhautuminen on hyvin erilaista. Mm. Sen sijaan, että sä esität jotain, sit sua hävettää ja sitten elämä jatkuu. Mm. Mutta kyllä mä oon aina ollut niinku aika hyvä häviämään jo nuoresta asti. Okay. Niin, ja musta se on ehkä avainjuttu, että miten Hollywoodissa pystyy olemaan pidemmän aikaa, ellei sä ole Jasper Pääkkönen, joka on miljonääri, ja sitten se pääsee tuommoiseen Spike Leeen. Et sillähän näyttää, että sillä menisi tosi hyvin asiat. Mm. Niin ellei sitä iso, jos sitä isoa breikkiä ei ikinä tule, tai sitä joutuu odottelemaan pitkään, niin kyllä mulle on ollut välttämätöntä, että se mentaliteetti on, että osaa niin kuin hävitä ja luopua täysin omasta egoista, koska täällä ei kukaan tarvitse sua, ja mä oon tosiaan ulkomaalainen maahanmuuttaja, työnhakija, joka ei puhu kieltä, niin se vaatii semmoisen oman egon täydellisen kadottamisen. Joo. Aika hyvin muotoiltu. Tai siis sä oot selkeästi niin kuin ollut ton asian äärellä jonkun verran. Ja mä niin kuin mä sanoin itse asiassa noille bändin jäsenille silloin, kun me oltiin tehty, tai siis toi on mun mielestä tosi hyvä toi sun esimerkki, mutta mä sanoin joskus bändin jäsenille, me oltiin tehty semmoinen levy, missä oli Falling. Niin. Falling oli iso biisi Suomessa, mutta ei oikeastaan missään muualla. Miten se oli se Beep, sit oli? No siinä oli kolme niitä levyjä, jotka oli Beep, Playboys ja Helvetester. Sitten sen jälkeen tuli se, missä oli Falling. Niin. Et se oli tavallaan meidän eka semmoinen levy, missä tavallaan nyt tapahtui vähän isommin jotain. Niin. Ja sitten sen Fallingin jälkeen mä sanoin niin kuin bändikavereille, että lähdetään vaan tekemään niin kuin ihan huolella sitä seuraavaa levyä, mutta ei aseteta niin kuin tavoitteita niin korkealle, kun se voi hyvin käydä niin, että se myy niin kuin puolet vähemmän kuin tämä levy, missä oli niin. Falling. Koska se Falling oli Suomessa niin iso juttu. Niin. Että se oli tavallaan, mulle tuntui siltä, että me tavoitellaan niin kuin liian suuri, jos me yritetään tavoitella sitä samaa, niin kuin se oli niin. Kun hittejä syntyy harvoin. Niin. Mutta sitten siinä kävi niin, että se seuraava hitti oli vielä isompi, koska siitä tuli niin kuin kansainvälinen hitti. Niin. Siitä In the Shadowsista, joka... Se oli seuraavalla. Se oli seuraavalla, niin. Joo. Mutta se on... Tavallaan semmoinen nöyryys on niin kuin hyvä olla olemassa, että ei tavallaan niin kuin oleta, että nyt mä tässä vaan niin kuin maailman starana tässä elelen niin kuin lopun elämääni. Koska niin. Ja tavallaan tämmöinen niin kuin viihdeteollisuus, niin kuin tämä Hollywood on, niin on sillä lailla mielenkiintoinen, että se tosiaan se niin kuin, jos tulee uusia talentteja, niin se ottaa sinne myllyyn ja välillä sylkee niitä pois, jotka ei niin kuin pärjää tai jotka ei kestä sitä tai tälleen. Mutta tavallaan tuollaisella matalalla profiilillahan on niin kuin hyvä varmaan tässäkin mennä. Ja kyllä mä luulen, että aika moni niin kuin viihdealalla toimiva niin kuin ymmärtää sen, että välillä on niitä hetkiä, milloin niin kuin menee lujaa ja välillä sitten, tai siis ääritapauksissa joku tämmöinen Weinstein, joka... Niin. Niin on mennyt, siis tehnyt siis rikoksia ja sitten, vaikka se on tehnyt tietysti elokuvia, jotka on saanut Oscareita ja tolleen, niin. Mutta sitten se on yhtäkkiä niin kuin, nyt se on vankilassa ja siis, et ei voisi niin kuin suurempaa pudotusta varmaan kellekään niin. Koituu ikinä. Kun
Rasmuksellakin, kun sanoit, että on ollut monenlaisia kausia, niin onko... Onko tilanne ollut niinku hankala missään vaiheessa? Miten te olette siitä päässeet? Joo, meillä on ollut niinku semmoisia hankalia tilanteita, että et tota, meillä oli rumpali, alkuperäinen rumpali bändissä, joka soitti niinku ekat 5 vuotta meidän kanssa. Niin. Ja sitten se siinä 5. vuoden päätteeksi niinku sanoi, että et hän on niinku harkinnut, että hän lähtisi nyt vähän pidemmäksi aikaa Taimaaseen. Ja tekisi vähän muita juttuja nyt, että ehkä niin kuin voisi pitää niin kuin 1,5 vuotta taukoa tai reilunkin, ehkä enemmänkin. Ja sitten me oltiin siinä vaiheessa, että meillä on nyt bändillä niin kuin semmoinen vaihe, että meidän on pakko niin kuin tavallaan laittaa enemmän panoksia tai sitten lopettaa. Ja sitten kun se rumpali lähti siinä, niin se tuntui niin kuin siltä, että niin kuin mitä me nyt tehdään. Ja sitten me mietittiin hetki ja sitten päätettiin laittaa enemmän panoksia kehiin. Ja sitten siinä kävi niinku muutama hyvä sattuma, että me saatiin sitten seuraava levydiili ja päästiin niinku tekemään ammattimaisemmin vielä niinku hommia. Ja sitten toinen ehkä vaikea hetki oli semmoinen, mikä oli itse asiassa mun aiheuttama. Niin. Koska mä tuossa muutama vuosi, nelisen vuotta sitten, niin mä hain semmoiseen australialaiseen elokuvakouluun elokuvatuottajan linjalle. Ja tota, se oli niinku hyvin epävarmaa, kun mä hain. Mä ajattelin, että en mä niinku sitä paikkaa saa. Mutta sit sieltä tuli niinku e-maili, että hei, että me haluttais jutella sun kanssa niinku videokonferenssissa ja niinku katsoa, että mikä tyyppi sä oot. Mm. Ja sitten, jos se menee hyvin, niin tarjota sulle sitä paikkaa. Ja sitten tota, sit mä olin niinku... Se tuntui niin, niin kuin, tavallaan mahdottoman isolta se ajatus, että jos mä lähden käymään sitä koulua, niin mun on tehtävä se Australiassa. Että mä en voi niin. tehdä sitä Suomessa minkään netin välityksellä tai mitään tämmöistä. Meillä on perhe Suomessa, mulla on 2 lasta ja ne tarvii niin kuin vanhempia ja meillä on asunto, omistusasunto ja meillä on niin kuin koko elämä niin kuin Suomessa, Helsingissä. Niin. Ja muut bändiläiset oli Suomessa. Muut bändiläiset on Suomessa ja tavallaan niin kuin, että me ollaan nyt just julkaisemassa uutta levyä. Niin. Ja sit mä vaan sanoin, että mä niin kuin soitin bändiläisille, että hei, että mä harkitsen tämmöstä, niin tota, ne oli niin kuin tietysti hieman hermostuneita siitä, tai silleen, että mitä tässä nyt käy, että niin kuin loppuuko bändi tähän. Mutta me kuitenkin päätettiin, että katsotaan, että jatketaan niin, että mä asun siellä ja sitten tuun tekemään niitä keikkoja ja esiintymisiä niin kuin Suomeen tai muualle maailmaan, missä nyt tarvitaan. Niin. Ja sitten se osoittautui, että se toimii niin kuin yllättävän hyvin meillä. Että me ollaan niin kuin tavallaan entistä tarkemmin sitten vaan tehty noita, että miten aikataulut, niin kuin, aikataulut menee. Että kaikki pääsee samaan tilaan niin kuin samana aikana. Ja nyt uutta levyä teette? No joo, nyt me ollaan, niin ollaan itse asiassa päätetty tehdä se levy niin, että me justin tämmöisissä periodeissa, että otetaan 2-3 viikkoa, missä kaikki tulee niin kuin samaan kaupunkiin ja sitten tehdään siellä niin kuin, tavallaan treenikämppämäisesti töitä. Ja sitten kun sessio on ohi, niin kaikki voi mennä omiin kotimaihinsa. Ja onko sä ollut koskaan siinä tilanteessa, sinä tai te bändinä, että tullut semmoista täydellistä pudotusta, että rahat on loppu tai... Nyt sä kerroit parista niin kuin hankalasta tilanteesta. Joo. Mutta onko esimerkiksi niin kuin bändillä tai teillä koskaan loppunut rahat? No on meillä ollut semmoinen tilanne, että me ollaan yhtiöitetty meidän toiminta. Niin. Eli jos tulee joku keikkaliksa vaikka, niin se menee meidän yhtiöön. Ja sitten me ollaan siinä osakkaina. Ja myös maksetaan niin kuin palkkiota niin kuin siitä, että me tehdään niitä niin. hommia. Ja tota, se on niin kuin hyvä metodi meille, koska sit on, useimmiten on niin, että siellä tavallaan on vähän varantoa siellä firmassa. Että sitä ei tavallaan niin kuin tule käytettyä kaikkea heti. Mutta meillä on joskus vuonna 2014-2013 siinä paikkeilla, niin tuli semmoinen hetki, että hei, että nyt meillä on ollut aika monta hiljaista vuotta,
että meillä ei ole nyt tässä enää, niin kuin, me ei voida niin kuin enää maksaa tämmöistä korvausta, mitä me ollaan tehty niin kuin nyt kuukausittain. Ja sitten tota, mä niin kuin rupesin tekemään yhä enemmän noita kuvaushommia ja elokuvahommia. Ja moni... Ihan työksesi. Niin. Tai siis tavallaan, että mä tein niitä ihan silleen niin kuin vakituisesti kaikkea, mitä oli tarjolla, niin. Jotta mä pystyin niin kuin pitämään semmoista tietynlaista niin kuin tulotasoa yllä. Oliko se nöyryttävää tai vaikeaa? No mä luulen, että mulla oli semmoinen, niin kuin, tai se oli niin kuin ikään kuin shokki, että se bändin firma ei ole, että siellä ei, niin kuin, ei pysty maksamaan niin kuin samalla tavalla, mutta sitten mä tavallaan huomasin, että mä itse asiassa tykkäänkin niin kuin tehdä myös sen sillä lailla elokuvahommia, että mä oon niin kuin jonkun tuotantoketjun osanen ja niin kuin teen tavallaan jonkun muun vision eteen nää vaivaa ja jonkun muun ihmisen vision eteen ja oon niin kuin osa semmoista yhteisöä, joka tavallaan niin kuin hengittää ja elää jotain yhtä juttua, joka on niin kuin projektiluontoinen, mutta kyllä se Rasmus on mulla aina ollut semmoinen, että se, niin kuin, se kestää vuosia ja vuosia, koska niin. Sen niin kuin, tavallaan se rytmi on semmoinen, että siinä ollaan, tai se rytmi perustuu siihen niin kuin ystävyyteen, että se on niin kuin, se tavallaan niin kuin, silloin kauan sitten jo niin kuin, tavallaan sulautunut silleen, että se on meidän yhteinen juttu ja se on, kaikille on niin kuin, tärkeää, että se on olemassa ja että sillä menee niin kuin, kohtuullisen hyvin. Että sitten vaikka olisi joku vaikeakin kausi, niin ollaan aina ajateltu, että kyllä tätä silti kannattaa tehdä, koska se on hauskaa. Niin. Ja nythän sulla on toinen työ myös. No niin, nyt mä oon siellä Sydneyssä, niin mä teen semmoista content producing, eli niin kun sosiaalisen median kanavaan yhdelle firmalle teen niin kun sisällön tuotantoa, joka on niin kun heille tavallaan tarpeellista ja perusteltu. Että heillä on semmoinen applikaatio, jossa pystyy käymään osakekauppaa niin kuin ihan siis tosi pienellä niin kuin aikamarginaalilla. Niin. Ja sitten he tarvitsevat niin kuin sisältöä nettiin, jossa he kertovat siitä, että minkälaisia osakkeita nyt myydään ja ostetaan. Eli video-osastoa? No, video-osastoa ja sitten grafiikkaa ja niin kuin tämmöistä motion grafiikkaa ja niin kuin tavallaan tommosia niin kuin kaukaisesti niin kuin elokuva-alaan tai liikkuvan kuvaan niin kuin liittyvää, mutta kyllä kameraa käytetään paljon ja kaikkia editointiohjelmia ja tämmöistä. Kuulostaa hyvältä. Musta on kiva, että te ette lopettaneet bändi. Joo. Mustakin se on kiva, että me että se bändi on edelleen olemassa. Eikö siinä... Him lopettanut? No joo, Him lopetti nyt hiljattain. No, riittäisiköhän tää, mitä luulet? Tai onko sulla jotain mielessä vielä? Laitanko mä hetkeksi poikki ja voi miettiä? Mä voin vielä yhden. Okay. Niin sä kysyit siitä jotenkin, että miksi mä valitsin tämän alan tai näyttelemisen, niin mä äsken kerroin sen sit sisäisen prosessin. Mutta mä rupesin miettimään, että onko mulla niinku parempaa vastausta. No mä sitä musiikkia soitin ja se oli tosi kivaa. Mun mielestä ehkä niinku rock'n'rollin soittaminen on mukavampaa kuin näytteleminen. Mutta kun mulla ei ole niin hyvä sävelkorva ja mä en olisi niinku laulajana solisti, niin mä olisin aina tarvinnut jonkun bändin ympärilleni niinku kitaristina tai mutta sitten näyttelijänä pystyy itse tavoittelemaan niitä unelmia. Ja sitten kun mä ekat isot roolit sain tehdä jossain Iisalmen lukiossa Häräntappoaseen musikaalissa, niin sitten se oli ihanaa, kun mun lahjakkuus oli minun tahdon kanssa samalla levelillä. Kun musassa niin kun tahto oli kovempi, mutta lahjakkuus ei vaan niin kun ollut sillä tasolla, mikä olisi ollut hyvä. Niin se näytteleminen oli jotenkin helppoa, kun ei ollut mitään semmoista... Niin, lahjakkuus oli siinä tahdon kanssa samalla. Joo. Ja siinä tuli semmoinen olo, että voi kun tätä saisi tehdä työksensä, niin se olisi tosi kiva, koska siitä on niin kuin eniten nauttinut.
eikä mulla ole selkeästi sanallistettua ratkaisua, että minkä takia just. Mutta ehkä se on niinku tapa olla maailmassa, että luo jotain sisältöjä tai esiintyy, niin se on mun tapa olla maailmassa. Niin. Mitä sitä muutakaan tekisi? Niin. Niin, jollain tavallahan tässä maailmassa niin kuin pitää olla läsnä ja niin kuin lähes kaikki käyttää kuitenkin rahaa ja niin kuin, tavallaan että tässä niin kuin elämässä mukana oleminen tarkoittaa niin kuin monille, niin kuin, että pitää olla työ tai pitää olla joku ansaintalogiikka tai pitää olla jotain, millä saa vessapaperia. Niin, ja myös pakko tehdä. Nyt kun Los Angeles asuessani niin esiintymismahdollisuuksia on vähemmän kuin Suomessa, niin kyllä mä niinku käyn noissa stand-up open mic -klubeilla aika usein ihan vaan, että ylläpitämässä ja jotenkin, että se mun aivot selkeästi tarvitsee sitä esiintymisprosessia, se jollain, se on mun tapa olla. Vanhemmitenhan siitä on kaikenlainen glamour niin kuin, ja musta karissu, niin no tehdään nyt tätä, mitä sitä muutakaan. Joo. No, mulla on vielä viimeinen kysymys sulle. Ja. Niin Guns N' Roses oli siellä, niin no tapasti Guns N' Roses. En tavannut, mä en edes jäänyt valitettavasti katsoa niiden keikkaa. Meidän oma setti oli hetken alkuksi niin kuin 8:30 ja loppu 9:30. Niin. Kannarit olisi ollut varmaan sitten joskus 11 jälkeen. Niin me oltiin, tai mä olin silleen sen verran väsynyt, että oli, että nyt voisi mennä nukkumaan. Ja ihan hieno bändihän se on ja niillä on hieno historia, mutta se ei jotenkin nyt, ei, se ei vaan nyt kiinnostunut tarpeeksi. Niin. Oletko tavannut niitä koskaan? En ole tavannut. Mutta se on niin kuin 90-luvun alkuhan ollut silleen musiikkiteollisuudessa tosi jännä hetki, kun silloin on tullut niin kuin aika paljon niin kuin tommosia luovia rockibändejä, joilla on niin kuin ollut jotenkin mielenkiintoinen kulma. Niin. Guns N' Roses, siis 90-91. Metallican se musta albumi, Red Hot Chili Peppersin Black, Blood Sugar Sex Magik. Niin. Pearl Jamil taisi tulla levy silloin, niin kuin se läpimurtolevy. Nirvanan Smells Like Teen Spirit on 91 vuonna tullut. Ja että niitä on ollut niinku tosi paljon tavallaan sitä, niinku mun mielestä semmoista mielenkiintoista rockia on tehty niinku siihen aikaan. Nyt nämä viime vuosikymmenet on ollut niinku tämmöistä elektronisen musiikin ja hip-hopin niinku niin kultakautta. Ehkä sekin voi muuttua vielä. Kyllä se rock tulee. Joo. Siinä oli minun ja Eeron keskustelu. Ei kai siinä kuule muuta. Tämä Apple, mistä se on? Apple Podcasteissa vai iTunesissa, mikä se nyt on, tai täällä Apple Podcast. Ja mä kokeilin laittaa noihin muihinkin palveluihin, mitäs niitä on. Google Podcast ja onkohan tämä jo Spotifyssa, YouTube. No hei, sä, joka tapauksessa voi niin kuin subscribe-nappia painaa ja tilaajaksi tulla ja minun nettisivulta miskakajanus.fi tai miskakajanus.com löytyy ja näin. Jatketaan. Nyt onkin hyvä tehdä näitä enemmän, kun kaikki on kotona. Moi!